Niin mä vielä sanon tähän sen verran, että niin kuin yrittäjänä elämässä niin kuin menestystä ei oteta, se annetaan. Se on niin kuin vaan niin yksinkertainen se asia. Mä oon väitellyt kerran tuolla huoltoaseman pöydässä tästä asiasta, kun joku oli eri mieltä, niin mä ajattelin, jos oot eri mieltä, niin ole hyvä ja kävele ovesta ulos ja ota menestystä niin paljon kuin tarvit ja kun oot saanut sitä, niin tule takaisin. Joo. Varmaan tuo yksi riittää tässä. No niin, täällä Kota-studiossa on meillä vieraana kansanedustajaehdokas Sakari Suomala. Mies, joka omien sanojensa mukaan on perheiden, yrittäjien ja työntekijöiden puolella. Kyllä. Tervetuloa. Kiitoksia. Täällä on mukava olla tämmöisessä tulen ja luonnon hengessä. Tämä on hieno juttu. Kyllä. Tänään käydään vähän läpi sitä, että miten tämä nyt sitten toteutuu, tämä sinun elämässä, tämä näiden edellä mainittujen puolella oleminen. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että minkälainen tarina sinulla on? Mistä tämä kaikki lähtee? No joo, tämä onkin hyvä tulokulma tämä, että pitäisi katsoa se, että mitä menneessä on tapahtunut. Että ymmärretään. Oikeastaan voisi lähteä siitä, että silloin kun mä olin 17 vanha kossi ja omassa elämässä oli aika paljon semmoista tuulista ja oli vähän se, että mihin se suuntaan se elämä kääntyi, oli semmoista huolta ja rauhattomuutta nuoren miehen elämässä. Ja silloin vanhemmat päätti sitten, tuli myyntiin tämmöinen peltisepän liike täällä Laukaassa, että ostetaan siitä osuus ja siitä saa pojat työpaikan ja pääsee siihen kasvamaan ennen silloin armeija-ikää. Ja näin tehtiin ja siinä sitten se oli hyvin menestyvä yhtiö, johon meille tuli sitten osakkaaksi tämmöinen meidän perhetuttu, joka sitten sitä omaa luottamustaan ajautui käyttämään väärin sen yhtiön taloudenhoidossa, kun hän joutui omissa yhtiöissään hankaliin tilanteisiin. Mä en vitti nimiä ruveta puhumaan, se ei tuo lisäarvoa, mutta tapahtumana kuitenkin semmoinen lohduton tarina ja se meni sillä seurauksella, että meille tuli siihen markka-aikaan 400 000 vastuut maksettavaksi ja meni se liiketoiminta ja meni kiinteistöt ja hallit ja tontit ja sitten kun ilmeni, että piti ruveta maksamaan, niin meidän perhe oli sitten ainoa, joka oli pannut nimet paperiin ja se tuli meidän perhe ja äiti sen isolta osaltaan ja isä sitten siivoamalla ja luuttua heiluttamalla sen laskun maksu ja se oli se minun tartti tähän yrittäjyyteen ja mä olin vähällä, etten mä katkeroitunut. Mutta silloin isäukko rauhoittui minua kovasti, kun mä ajattelin, että mä paan sen kaverin solmuun, että oli semmoinen niin räväkkä luonteeltaan, mutta silloin isäukko muistutti semmoisesta, että ei kannata maksaa vahingosta kahta hintaa. Että se, että sä menetät tämän ja tavallaan kolmea hintaa, että sitten katkeroidut ja sitten vielä saat mahdollisesti tuomion siitä, kun menet johonkin käymään kiinni. Että se pitää vaan niin kuin ottaa luottamuksen niin kuin kasvamisena ja tämmöisenä kouluna, että elämässä voi tämmöistä sattua. Ja tämä oli se minun startti niin kuin yrittäjyyteen ja sen perusluottamuksen kasvattamiseen. Ja kyllä mulla niin kuin otti lujille se asia. Mutta sitten tuli armeija-ikä ja pääsi asioissa eteenpäin ja mä sitten ajauduin tämmöiseen konevuokraamon töihin, jossa me sitten tehtiin konevuokrausta ja avasin siellä tämmöisen myyntipisteen Jyväskylään ja toimin siinä myymäläpäällikkönä ja vuokraamotyöntekijänä. Ja siellä sitten minun asiakas silloin Mittatalo meni sitten konkurssiin niihin aikoihin ja Mittatalo oli meidän asiakkaana siellä konevuokraamossa ja sieltä ne pyyti minua sitten lähtemään talonmyyjäksi siihen sopivasti siihen 90-luvun lama alkuun ja se oli muuten Kastelli, perustettiin sen jälkeen Kastellitalot, se on niitä peruja ja meitä oli sitten sattuneesta syystä, meitä oli sitten Jyväskylässä 4 talonmyyjää sillä samalla talonmerkillä ja se oli aika ahasta siihen aikaan, että me todettiin, että ei tässä niin kuin kaikki elää ja mä olin siihen kohtaan perustanut sitten ensimmäisen oman toiminimen ja sillä lähdin tekemään sitä talonmyyntihommaa siinä tämän vuokraustyön jälkeen ja no nyt kun todettiin, että ei siinä niin kuin pärjää, että porukkaa on liikaa, niin
sitten kävi sillä keinoin, että mä palasin takaisin sinne konevuokraamoon. Mulla kesti vajaa vuoden tämä reissu. Ja sitten sillä konevuokraamossa sitten ei ollutkaan tehty myynnin eteen mitään töitä, ja mä sain sitten tällä toiminimellä jatkaa siellä hommaa. Ja silloin se oli tämmöinen konevuokraamoiden pudotuspeli käynnissä Jyväskylässä ja koko Suomessa. Ja tehtiin tiukkaa kauppaa, ja tämä yhtiö ei selviytynyt siitä, ja mulla jäi sitten luottotappiona sen toiminimen laskutus sinne niiltä osin, mitä kerkesin tehdä tänne konevuokraamoon. Ja sieltä sitten menin yhdelle asiakkaalle myymään eristeitä, ja kun oli lama-aika, niin myytiin eristeitä, ja siinä mä sain semmoisen hyvän sopimuksen, että mä sain myöskin tarjouskannan kasvattamisesta rahaa, ja se toi niin kuin rahaa virtaa tähän yhtiöön, ja sitä tehtiin sitä työtä, ja sitten tämä eristefirma päättikin, että he vetäytyy, että lama on niin syvä, että he vetäytyy tästä markkinasta, että ei he tätä jatkakaan tällä tavalla, sanon sen sopimuksen irti, ja näin ollen mulla yhdessä yössä hävisi 95% laskutuksesta. Ja sitten samaan aikaan verottaja teki vielä sitten semmoisen päätöksen siinä, että ne katsoi sen, niin kun, ne ei katsonut sitä yritystä ja niin kuin henkilökohtaista verotusta erikseen, vaan ne niputti ne yhteen, ja se verotuksen progressio nousi niin paljon, että mulla tuli valtavat mätkyt sieltä, jota mä en sitten saanut hoidettua. Ja siinä kohtaa mä sitten 90-luvun lamassa niin kuin nyrjähin, ja siitä sain semmoisen niin kuin verovelan niskaani, jota mä sitten jouduin, sen hoitaminen kesti 17 vuotta. Kun sitä maksettiin, se on tätä tarinaa, mutta sen aikaa sitä kesti selvitä. Se olikin hauska tarina. Että miltä tuntuu, kun velka painaa vuodesta vuoteen? Se on siinä on monta näkökulmaa. Tietysti se, että kun se on se ulosottovelka perässä, sä et voi tienata henkilökohtaisesti mitään. Sitten se on samaan aikaan kuitenkin, minkä mä henkilökohtaisesti koin, että oli tärkeää, että kun mä halusin olla niin kuin perheelleen tärkeä tuoda se elannon ja se turvan. Ja kun tätä ei pysty tuomaan, niin siitä tulee valtavaa semmoinen niin kuin pelon ja vajauden ja niin kuin riittämättömyyden tunne, että vaikka parasta haluaa ja kovasti tekee töitä, niin ei saa kerrytettyä perheelle sitä elantoa, mikä pitäisi saada. Ja se on tässä se yrittäjän polussa, että kun et ole sitten yhteiskunnan niin kuin tukien varassa, vaan sä oot niin kuin puhtaasti siinä sen tämmöisen niin kuin oman yrittelijäisyyden ja toimeliaisuuden varassa. Sitten siitä selvittiin. Miten? No joo, sitten mä muistelen, että mä lähdin myymään sitten punamulta maalauksia tänne maakuntaan, että siinä on niin kuin halpa investointi ja punamultaa pyttyy ja kiertämään maaseutua sitten koputtelemaan ihmisten ovi, että saisiko maalata teidän latoja. Ja kun en ollut mikään ammattimaalari, mä ajattelin, että kehtaa meikäläinenkin huiskia niitä mökkejä väriä. Näitä me tehtiin. Mulla oli semmoinen konsepti, että mä maalasin punamullalla aina sen ladon ja sitten myin ne pielilautamaalit myin sitten purkkina pihaan, ettei tarvinnut jäädä nysväämään. Se oli tehokasta ja pääsi eteenpäin. Ja tällä systeemillä mä sitten tein sitä hommaa. Ja silloin tämä maalin maahantuoja sitten huomasi, että musta ilmeisesti oli jonkunlaista talenttia tehdä sitä kauppaa. Ja siihen aikaan ne toi tämmöisen Värnämökumin allaskumin, millä tehtiin maatalouteen tämmöisiä 8 kuukauden ja 11 kuukauden paskavarastoja suomeksi sanottuna. Ja mä myin niitä, sitten rupesin myymään näitä kumivarastoja tai kumialtaita tuonne maaseudulle, ja se vietiin tuolla maaseutulainotuksessa läpi. Ja se oli hauska tarina, että se kesti 1,5 vuotta se työ niin kuin rakentaa sitä pohjaa sinne, että saatiin menemään läpi se, ja me saatiin Valion kautta markkinointikirje menemään eteenpäin, ja tuli se aamu, että kun ne ensimmäiset kirjat oli mennyt, ja meidän Antti, mun velipoika, sitten toimi mulle puukkarina, että se aina teki sen, niin kuin sen seuraavan viikon niin kuin ajo-ohjelman, minne ajettiin niin kuin näitä altaita myymään, ja mä ensimmäisen kuukauden aikaa myin 1 miljoonalla markalla sitä kumia, kun se lähti käymään se kaupaksi. Ja mä ajattelin, nyt niin kuin meikäläinen nousee tähtiin, ja mä laskin, että mulla oli 10% provisio siitä, että 100 000 markkaa on se rovisio, että nythän tässä käy hyvin. Ja sitä me tehtiin. Ja niin kävikin sitten niin, että se ajautui se yritys
konkurssiin ja velkasaneeraukseen. Ne jäi ne saattuhannet saamatta ja se meni se tuotekin siinä sitten siltä, että mä en sitten saanutkaan sitä oikein mitään ja se loppui sitten siihen. Sitten kun ei ollut oikeastaan kykyä niin pyydellä apua, että sitä rupesi kahtelemaan uusia hommia, mä sitten ajaudun tuonne Lemminkäiselle tekemään paperiteollisuuteen sitten rakennushommia ja siellä sitten tehtiin sitä teollisuuden hommaa ja siinä oli hauska tarina kanssa. Mä tutustuin sitten, kun ne katsoi, että ahkera kaveri on, niin Lemminkäisellä oli silloin semmoinen parvekelasi-business, tai tuotemerkki kuin Optimi parvekelasit. Ja tämä silloinen Lemminkäisen työpäällikkö, tai se oli Kymekonin työpäällikkö, katsoi, että heillä on niin kuin sisäisessä rekryssä haetaan niin kuin vetäjää tämmöiselle parvekelasin myynnille. Ja se sanoi, että no tuo Sakkeushan voisi olla hyvä tyyppi Keski-Suomeen myymään. Ja esitteli mut sitten tämän Lemminkäisen porukan kanssa ja tehtiin sitten siitä sopimus. Ja me ruvettiin sitten myymään touhussaan parvekelasia Jyväskylä. Sillä seurauksella, että me vuoden päästä siitä myytiin eniten Suomessa parvekelasia Optimiryhmästä. Me oltiin niin kuin ykkösenä sillä kertaa ja oltiin tekemässä vuosisopimusta siitä, tai tehtiin vuosisopimus ja mä muistan vielä, se oli perjantaina, tuolla me oli Väinönkadulla Jyväskylässä konttori ja siinä istuttiin jätkien kanssa ja katseltiin vähän seuraavan viikon hommia, että mille aletaan tässä. Niin sitten meillä oli se vanha aika oli se faksi. Rupesi tuuppaamaan faksia sieltä mä rupesin lukemaan, että mitä siinä lukee, niin siinä luki, että niin Lemminkäinen oli myynyt sen parvekelasin liiketoiminnan Lumonille, joka menestyy hyvin. Ja silloin Jyväskylässä oli sitten Ykköslasi, oli vahva toimija ja se meni sitten sen Lumonin alle ja mä katsoin, että eihän meillä ole mitään mahdollisuuksia tässä porukassa. Ja se lakkasi sitten meillä tehtiin ne sopimukset loppuun ja se parvekelasi-homma meidän osalta sitten päättyi siihen ja se saatiin panna käyntiin, mutta ei me sillä menestystä saatu. Annoitko sitten periksi? Ei, periksi voinut antaa, kun se oli niin pahasti kesken se homma. Mä sitten mentiin, se oli sitten elettiin jo siellä niinku 90-95 vaiheita, siinä saatiin jotakin käänteitä olla, mitä mä unohan, mutta me lähdettiin sitten pystyttämään näitä elementtihalleja, jäähalleja tehtiin ympäri Suomea, kavereiden kanssa asennettiin ja muun muassa Hartwall Arena rakennettiin. Meitä oli 6 miehen porukka Keski-Suomessa, tehtiin se Hartwall Areenan katto ja se revittiin. Se oli hieno työmaa siihen aikaan, että Harkimolle vaan terveisiä, että se oli hyvin hoidettu hanke ja hyvin markkinoitu, että me ihailtiin aina sitä, sillä katolla katsottiin sitä hommaa, kun sinne aina porukkoja tuli ja markkinoitiin. Me saatiin se halli tehtyä ja pärjättiin sitten siinä aivan hyvin aikataulullisesti, mutta sitten silloin ajautui se meidän päämies konkurssiin siellä ja meillä jäi sitten 100 000 markkaa niitä työpalkkoja sen sisään, että me ei saatu sitten niitä pois siitä, että se tarina sitten päättyi siihen niiltä osin. Ja se oli siihen aikaan, mä olin reissuhommissa, se täytyy sanoa, että mä olin niin kuin aika, sanotaan, että tämä omat sisäiset odotukset ja se oma maailma ja se mihin pystyy ja mihin ei pysty, niin se oli niin kuin tavallaan hajalla ja semmoinen tyytymättömyys omaa itseä kohtaan oli niin kuin hyvin suurta ja siihen liittyi sitten myöskin paljon juhlintaa. Mä yöt mentiin ja oli aika märkääkin se aika kaikkineen ja siinä oli sitten, mä en muista mitä siinä oli, kaikki ei vielä, mutta sitten se joka tapauksessa musta tuntui siltä, että nyt mä en enää niin kuin jaksa tätä touhua, että nyt mä annan periksi siihen, mitä äsken kysyttiin, että nyt tää saa olla. Mutta sitten meidän velipoika Matti se oli meidän perheyhtiössä toimarina ja osakkaana ja hän sitten jollakin tavalla varmaan kantoi huolta siitä minun tilanteesta ja tämä oli 90-luvun loppua siinä, niin hän sanoi, että tuu tähän Virmaan töihin, että kyllä me jotakin keksitään, että kun sä oot niin touhukas, että kyllä tästä jotakin syntyy. Ja no sitä ennen sitten kuitenkin mulla oli sitten mun siskolikka rakentunut Petäjävedelle ja mä olin heille sitten timpurina sen sisävaiheeseen, että saatiin heille talo valmiiksi. Ja tämän jälkeen sitten käytiin siihen perheyhtiöön töihin ja ruvettiin katselemaan, että millehän tässä alkaa. Se semmoiseen niin kuin lähipiiriin vähän ja siihen kuntoutumaan ja sitä työtä ehtimään. Ja siitä se lähti sitten
se nousemaan. Siihen aikaan tuli EU-lainsäädäntöön mukaan ja vakuutusmarkkina avautui. Ja mä sitten rupesin tekemään mä tein muuten itse Soneralle vielä yhden pätkän sillä välissä, tein tämmöisiä tukiasemahommia, mutta se ei ole tärkeä tässä. Mutta sieltä mulla tuli asiakassuhde, joka sitten oli täällä vakuutuspuolella, vai oliko se päinvastoin jomminkummin, ei sillä ole merkitystä. Niin, mutta mä tein sitten vesivahinkoremontteja sillä lailla, että mä itse tein ensimmäisen homman, sitten palkasin itselle toisen miehen ja sitten kaverille kaveri ja kaverille kaveri. Ja se sitten kasvatan mun velipojan siinä meidän perheyhteisössä Suomala Oyssä niin kuin 40 miehen toimintayksiköksi sitten 10 vuoden aikana. Ja siihen liittyy tämä velan maksu sitten, kun miltä tuntuu olla siinä velkaikässä, kun oltiin sitä 90-luvun alusta tultu tänne 2005-2007 vaiheelle ja oltiin saatu sitten jossain vaiheessa kotiikin hommattua sitten, että elämä oli niinku, se business oli niinku korjannut asioita ja mä muistan, mulla oli 42 000 varmennettu, siis euron sekki taskussa ja mä istuin Laukaan satamassa ja kahtelisin, että mitähän mä tekisin, että ostaisinko auton vai kesämökin vai maksasinko 90-luvun verovelat pois ja siihen liittyy sitten, täytyy sanoa vielä, että sen 90-luvun aikana mä maksoin sen pääoman, mitä mulla oli velkoja, niin 3 kertaa pois. Ja sitten vielä 4, siis niin kuin tässä tuli niin kuin veronkorotuksia, aina se siirrettiin niin kuin seuraavalle yhtiölle perintä. Se aina vaan loittoni se summa. Ja sitä ei saanut koskaan kiinni. Ja sitten lopulta, mä muistan, sitten se oli, taisi olla naisten päivä, kun se oli, otin ruusun mukaan, se oli, naishenkilö oli ulostotoimissa, niin vein ruusun sille ja sitten se 42 000 sekin ja toivotin hyvää naisten päivää ja maksoin sen velkanin pois ja oli niin kuin vapaalla siitä. Ja se oli hieno päivä. Eli business kulki ja oli veroista ja veloista vapaa ja sai hengittää ihan koko keuhkolla. Et se on niin kuin ihan toinen niin kuin vetää yläkeuhkosta alakeuhkoon asti ja aamulla kun käveli portaita ulos, niin sai katsoa taivaanrantaa, että niin tästä tulee hyvää päivä tai mukava päivä. Ne oli hienoja hetkiä, ne on niin kuin tallettunut tänne sydämeen se selviytymisen, koska silloin jos se on niin kuin paljon siinä ahdingossa ja sitten kun saa sen, niin kuin, että se rupeaa kulkee, niin se oli merkittävä ja merkittävä tunne. Tähän liittyy sitten semmoinen homma, sitten tämä Suomala-yhtiö, siinä sitten saatiin vähän siipeä, me jouduttiin yhtenä vuonna tuli tappio, oli muutamalla osa, sanotaan, että niin kuin katastrofit syntyy aina, että yhtiöt kestää 1 tai 2 asiaa, mutta 3 ja 4 yhtä aikaa synnyttää katastrofeja. Ja tämmöinen tapahtui melkein, en mene siihen sen syvemmin, mutta siinä tapahtui huonoja asioita. Ja me jouduttiin sitten myymään liiketoimintoja ja siinä yhtenä osana, niin kun meillä oli sitten hajautettiin tämä vahinkosaneeraus, siitä osa meni tämmöiseen kuivaustekniikkayritykseen ja sitten siivousliiketoiminnat myytiin ISS:lle ja sitten mä ostin siitä sen saneerausrakentamisen liiketoiminnan. Tämä oli mulle niin kuin semmoinen, se oli älyttömän hyviä ammattilaisia, hienoja miehiä paljon töissä ja halusin niin kuin heille, ne oli rakentanut taloja ja tuli semmoista vastuunkantoa sinne, että kyllä meidän pitää tämä työpaikka heille säilyttää, mutta silti mä olin niin kuin sydämestäni, olin niin kuin väsynyt siihen työhön ja mulla ei enää niin kuin sisäinen kipinä ollut, että mä tein niin kuin väärin perustein sen päätöksen, että mä ostin sen itselleni sen yhtiön ja lähdin sitä hoitamaan. Ja silloin oltiin tässä 2007, kun tuli tämä W ja kun meillä tuli iso kulurakenne sieltä emoyhtiöstä, kun tämä tapahtui tämä hajauttuminen, niin mulle jäi ne kiinteät kulut päälle. Ja sitten me otettiin käyttöpääomarahoituksen, pantiin tämä meidän saatu talo siihen taakse, niin kuin takuuseen ja lähdettiin tekemään. 3 vuotta niin me ei saanut oikaistua sitä. Perusliiketoiminta oli ihan kannattavaa, mutta raha ei riittänyt sen koko talouden pyörittämiseen ja 2010 se meni konkurssiin ja meillä lähti talonmaksu alusta ja sitten mä olin taas niin kuin velkavankeudessa ja mä ajattelin, että tämä alkaa alusta. Ja se oli se 2010-luvun sitten alku, kun lähdettiin tulemaan tämän konkurssin jälkeen. Tämä oli hapokas hetki, kun muisti sen 90-luvun alue, että miten paljon asioita pilaantuu tämän takia ja miten vaikeaa se elämä voi olla, että jaksanko mä tämän niin kuin lähteä vielä kerran rakentamaan. Ja sitten on jo ikääkin vähän tullut siinä.
elämä jatkuu. Mitä se talon maksaminen tarkoitti? No se tarkoitti sitä, että kun silloin kun me otettiin se rakennusliiketoiminta, mä ostin sen yhtiöltä pois ja tein sitä kauppaa, niin yhtiö tarvitsi käyttöpääoman rahoitusta ja yhtenä osana se tuli Finnveran lainaa ja sitten me osalle siitä jouduttiin antaa niin kuin vakuudeksi meidän omakotitalon vapaat osakkeet ja nyt kun sitten tapahtui tämä konkurssi, niin silloin pankki sanoi, että nyt tämä pitäisi niin kuin tämä laina maksaa, että siitä tulee teidän henkilökohtainen laina ja sitä kautta se tuli sitten uudelleen maksettu silleen viheliään, että kun se sitten ei saa edes tehdä niin kuin liiketoiminnan vähennykset, se pitää maksaa nettorahasta pois, että se pitää verotetulla rahalla maksaa. Se oli hauska muistokuva tulee, kun me tultiin pankista, oltiin järjestellä niitä papereita, niin mä pankin tuulikaapissa sanoin Eevalle, että taisi mennä meidän kesämökki tuossa, niin sanoin, että no et sä olisi siellä jaksanut olla kuitenkaan. Mutta se oli tärkeä viesti, koska se ei ollut syyttävä viesti. Se oli äärimmäisen paljon sanottu siinä pienessä tilassa nopeassa ajassa, joka oli merkityksellistä monella tavalla. Sulla oli perhettä? Joo, siis mulla oli perhettä. Mulla on 3 lasta, poika ja 2 tyttöä ja sitten vaimo, että semmoinen kokoinen perhe meillä on. Ja meidän lapset on niitä 90-luvun laman pieniä. Miten tässä kaikessa työnteossa ja yrittäjyydessä tämä perhe sitten suhteutuu tähän sun tarinaan? No perhe on, siinähän on vaimo tietysti tehnyt valtavan työn lasten kanssa ja se on niinku, jotenkin joskus tuntuu, että se oma rooli on ollut enempikin tuomarin rooli, että kun tulee aina reissus päältä, niin sitten niinku selvitetään viikolla tapahtuneet asiat kotona, että katsotaan mitä on tehty ja kun isä tulee kotiin. Mutta se, että kyllähän siinä niinku vaimo on kantanut niinku suuren vastuun ja sen niinku vanhemmuudessa se mun rooli on kyllä ollut aika pieni sillä tavalla, että se on mennyt tässä verissä päin kamppaillessa tämän leivän ja toimeentulon niinku eteen, että siihen se minun aika on niinku mennyt, mutta noin se on mennyt. Joo, ja tässä oli niinku sitten vielä siihen tämän Suomalainen rakennustekniikan konkurssin jälkeen, sitä mikä tapahtui 2010, niin mulla oli sitten tämmöinen oma yhtiö, mikä oli vähän henkitoreissa oleva yhtiö ja sillä oli vähän verovelkaakin ja mä lähdin sen kautta sitten toimimaan ja koitin niinku sinnitellä ja maksaa. Mä sain hyvän sopimuksen tuonne hoivarakentamisen puolelle. Mä yhdelle porukalle rupesin tekemään hoivakotia tuonne kiertää ympäri Suomea ja olin siellä sitten hommissa mutta samaan aikaan sitten kun mä olin saanut sen homman pyörimään, kassavirta pyöri ja mä koin, että nyt tämä lähtee niinku vahvistumaan. Mutta sitten yhteen niinku ulosottotoimella ei riittänyt enää usko mun tekemiseen, että se mun niinku tavallaan tuo menny oli sen näköinen, että tuon pojan touhusta ei tule mitään ja siinä ei niinku uskoa ollut siihen työhön. Ja ne teki mulle tämmöisen liiketoiminnan ulosmittauksen, mikä viedään suoraan niinku laskutuskassavirtaan tullaan kiinni ja yhteiskunta lähtee huolistamaan omat saatavansa siitä ja mulla oli 29 000 euron verosaatava sillä taustalla. Ja mä tätä tuskailin sitten, siinä mä vedin sitä yhtä työmaata ja siinä silloin ne tuleva yhtiökumppanikin sitten tuttu kaveri, niin kysyi, että mikä se sun ongelma on. Ja mä sanoin, että ongelma on, että mulla on tämmöinen liiketoiminnan ulosmittaus, että tämä homma on kivaa, mä osaan tämän tehdä, mutta niin mulla ei vaan rahaa riitä tätä tehdä, että tämä vie yhteiskunta nyt ulosmittauksen kautta niin tästä yhtiön kassavirrasta, että mä en saa tätä rahaa riittämään, tämä kaatuu tähän ja tämä on niin kuin käsitelty tämä asia. Niin se kysyy, että no paljon sulla on sitä velkaa. Ja mä ajattelin, että se on 29 000 on niin kuin pitäisi saada järjestelyä. Niin sanoin, että no hän lainaa sun yhtiölle sen rahaa. Että jos olet hyvä tekijä, niin hoidetaan tämä homma, että vakautetaan tämä tilanne. Hän luottaa sun tekemiseen, niin hän lainaa sulle sen rahan ja katsotaan sitten semmoinen sopiva hetki, kun maksat sen takaisin. Saadaan sut vahvistumaan. Ja tämä päätös tehtiin ja tästä tultiin sitten eteenpäin ja se oli niin kuin minusta se ratkaiseva, mikä antoi sen työn ilon ja taas uudelleen sitten jakso puskea hommaa eteenpäin. Miten tämä kaikki valmisti sinua tuleviin haasteisiin? No se valmisti sillä tavalla, että tämän menneen kautta kun katson, niin että niin kuin asioita, niin kuin, mä en ole koskaan selvinnyt ilman ystäviä tai ihmistä tai läheistä. Että en voi sanoa, että mä olisin yksin tullut tästä pois. Aina siinä on ollut puoliso, perhe, lapset,
tai joku kaveri, joka on halunnut auttaa ja on luottanut minuun ja tuonut siihen panoksensa. Ja niitä on ollut useita, ja tämä on ollut aina, jokaisessa nivelpisteessä, aina kun on tarvittu apua, niin on nämä ihmiset ollut tässä ympärillä. Siksi näin ollen, niin kuin myöskin se, sitten myöhempää varten, niin myöskin tämä, että kuinka sä taistelet ja kuinka sä teet työtä, niin voi olla, että sulla on ihmisiä, jotka seuraa sitä sun taistelua sieltä sivusta, että vaikka se ei ole suksee, mutta sä kuitenkin säilytät ihmisyyden ja sä pyrit olemaan rehellinen ja tekemään sen parhaan omasi, niin ne näkee, että sulla on semmoista talenttia, että jossakin hyvässä kuviossa tämä on arvokasta. Ja tämän mä sain kokea itse. Siihen se valmisti. Ja tähän sitten sen verran vielä täytyy sanoa, että kun tämä 2010 konkurssi aloitettiin sitä selvittämään ja hain sitä sitten velkasaneerauksen henkilö, että se oli Finnveran laina oli muuten itse asiassa ainoa valtion jota en pystynyt sopimaan. Kaikki muut lainat olisin pystynyt sopimaan. Ja Finnverakin, muuten kun korot oli 0, niin haki melkein 16% viivästyskorkoa. Että kyllä siinä mielessä yhteiskunnan pitäisi katsoa sinne omaan puseroon, että ei panna kyykkyy enää omia yrittäjiä, jos ne on jo valmiiksi kyykyssä. Että ei ole mitään perustetta hakea 20% korkoa, jos yleinen korkokanta on miinusmerkkinen. Niin tätäkin voisi yhteiskunta katsoa vähän puseroonsa. Mutta joka tapauksessa sen takia haettiin velkasaneeraus, jonka sain, josta mä olin iloinen, mä sain 3 vuoden ohjelman. Ja mä pääsin saman tien Hämeenlinnan ammattikorkeakouluun opiskelemaan rakennusinsiksi. Ja mä silloin päätin, että kun mä tiesin, että tämä 3 vuoden ohjelma, että mä joudun elää semmoisella ruutana strategialla, että ei voi oikein mitään tehdä, ei voi mitään kuluttaa. Niin mä päätin, että mä teen tästä opiskelusta prioriteetin, niin mä hommaan itselleni uuden taidon. Ja mä tuun ulos tästä koulusta, niin mä oon insinöörin tutkinto takana ja mä oon velaton mies. Tämä tapahtui, mutta samaan aikaan tapahtui myöskin uuden bisneksen syntyminen, joka oli tämä, mä menin osakkaaksi tai pyydettiin osakkaaksi tämmöiseen hoivarakentamisen yksikköön, jossa me rakennutettiin hoivakoteja asiakkaille ja sitten saatiin se myytyä eteenpäin ja saatiin sitä pieni pesämuna ja sitten siitä sain myöskin henkilökohtaisen pienen varallisuuden sieltä, että pääsin kuiville ja sain niin kuin sen onnistumisen. Ja tämä onnistuminen on itse asiassa ollut ihan älyttömän hoitava, että sen mä sanoisin niin kuin yrittäjille, että bisnekset, että ihan yhtä nopeasti kun ne tuhoutuu, ne yllättävästi myöskin kasvaa. Ja se on se yrittämisen juoni, että kun se on kuitenkin se mahdollisuus, että kun mä teen ja tulee tää oikeat ihmiset, oikea ajoitus, niin silloin se lentää. Ja olla siinä mukana, niin siksi mun mielestä tässä mä aikanaan, kun mä oikein syvällä kävin, että tässä Martti Lindqvistin kirjassa Toivosta ja epätoivosta olla kirjoitettu, että toivo merkitsee elämänvirtaan heittäytymistä, epätoivo rannalle jäämistä. Ja siksi mun mielestä hypätä niin kuin tekemään sen sijaan, että passivoituu ja yrittää, niin sieltä jostakin aina joku jyvä löytyy. Vaikka se voi olla ulkoa tarkasteltuna niin kuin heikon näköistä ja siitä ei niin kuin tule mitään, mutta silti kannattaa yrittää, silti kannattaa tehdä ja yrittää parhaansa. Että sen eteen vaan, niin elämä jatkuu. Ootko sinä aina ollut yrittäjä vai ootko ollut palkkatöissä? Oonhan mä ollut iso osan palkkatöissä työurasta. Että mä oon ollut yrittäjä niin kuin tulosvastuullisena henkilönä. Ja tässä meidän perheyhtiössä mä olin niin kuin palkkatyöntekijänä silloin niin kuin Suomala Oy:llä. Mä olin siinä, niin kuin, hoidin sitä niin kuin palkansaajana ja se on mulle ihan tuttu positiivisesti. Mä en tee oikeastaan eroa sillä niin kuin palkansaajalla tai yrittäjyydellä. Että mun mielestä olennaista, että mitä sä voit tulosvastuullisesti toimia ja toimia niin kuin yhtiön puolesta ja kamppailla ihan niillä samoilla niin kuin periaatteilla, kun kamppailee se itse yrittäjäkin. Ja sä oot samassa lirissä, jos sulla on tulospalkkausta, niin se ei oikeastaan, se on vaan tapa, niin kun, se on 2 erilaista alustaa hankkia rahaa palkansaajana, että yrittäjä, mun mielestä tekotapaan se ei vielä tarkoita sitä. Ainoastaan se, että yrittäjällä itsellään ei ole sitä sosiaaliturvaa, mikä on palkansaajalla. Tämä pitäisi mun mielestä yrittäjällä olla samalla tavalla, että mä palaan siihen menneisiin aikoihin, että kun mä olin ruokaloppu ja sinne oikein ankeisiin aikoihin 90-luvulle, niin kun mä niin kävelin sosiaalitoimista, että antakaa rahaa, että nyt on puuro loppu, että ei ole vaan niin rahaa, niin se sanoo, että voidaan antaa, mutta teidän pitää ottaa avioero. Että sitten sun vaimo saa nämä tuet ja sä sitten saat yrittää ihan niin paljon kuin sä haluat. Mutta eihän tämä voi olla niin kuin yhteiskunnan neuvo. Että kun perhe ja perhepolitiikkaa pitäisi tehdä, niin eihän tämmöisiä neuvoja pian antaa kellekään, vaan siis pyrkiä löytämään keinoja, kuinka me voidaan niin kuin auttaa. Että nyt tuntuu, että menee Kelan tatilta tai yhteiskunnalla jollain aina pitti poikittain, kun on yrittäjä ja ei tarvitse rahaa. Niin se ei vaan niin kuin onnistu.
No, tämä on ollut se ajatus. Niin mä vielä sanon tähän sen verran, että niin kuin yrittäjän elämässä niin kuin menestystä ei oteta, se annetaan. Se on niin kuin vaan niin yksinkertainen se asia. Mä oon väitellyt kerran tuolla huoltoaseman pöydässä tästä asiasta, kun joku oli eri mieltä, niin mä että jos oot eri mieltä, niin ole hyvä ja kävele ovesta ulos ja ota menestystä niin paljon kuin tarvit ja kun oot saanut sitä, niin tule takaisin. Ja aika hiljasta on ollut, ei ole ovi juuri käynyt. Ja tämä se tarvii oikeanlaisia ihmisiä, se tarvii ajoitusta, se tarvii markkinassa niin kuin olla ajoituskohdalla, se tarvii hyviä asiakkuuksia. Itse asiassa mä sanon, että aina mun merkittävimmät kasvot on tapahtunut niin kuin ystävien asiakkuuksien kautta. Ne on aina vienyt eteenpäin. Siksi tämä on, niin kuin, ja tämä on niin kuin pitää muistaa, ja tämä antaa kuvan, että yrittäjät olisivat jotenkin niin kuin riistäjiä. Se on kaikkea muuta. Ne yrittäjät on ne, jotka joustaa, ja voitte olla varma, että kun 94% yrityksistä on mikroyrityksiä ja pienyrityksiä, niin se, että aina se yrittäjä ottaa viimeisenä itselleen sen palkan. Aina maksetaan työntekijälle ensiksi lomarahat ja palkat ja verot ja vastuut. Ja jos menee hyvin, niin sitten se ottaa itselleen se, minkä se saa. Ja tämä pitää vaan niin kuin muistaa, että niin kuin meidän työmarkkinajärjestöt, eihän tämä yrittäjät olisi olla neuvotteluosapuoli tässä, kun työsopimuksesta sovitaan. Että siksi tämä paikallinen sopiminen olisi tärkeää, koska paikallisesti tiedetään se, mitkä on ne erityispiirteet sillä toimialalla, sillä alueella, paikkakunnalla, kuinka me voidaan sopia. Sitten, että ne työntekijät keskenään yhdessä yrittäjien kanssa sopisivat siitä, mikä on meidän aikaan sopiva päätös ja ratkaisu. Ja siksi sitä pitäisi edistää. Miten nämä kokemukset on valmistanut sinua päättäjäksi? No se, että mä ymmärrän sen, että päätöksillä on merkitystä niin kuin oikeasti, että ne vaikuttaa johonkin asiaan. Ja sitten se, että niin kuin ne yrittäjät ja sellaiset ongelmatilanteet, mitä syntyy, ne ei ole aina itse haluttuja ja valittuja, vaan ne eri tilanteet, niin kuin sanotaan, että mä palaan vielä siihen menestymiseen, että sä voit niin kuin päättää vaikka myydä ilmalämpöpumppuja tuo Suomeen ja myydä niitä valtavan määrän ja saada sille menestystä. Ja sitten se ilmalämpöpumppu osoittautuukin huonoksi, jota sitten joudutaan korjaamaan ja ei saa maahantuojalta niin kuin apua siihen ja sä menetät niin kuin sen työn. Ja siksi tavallaan tämä, miten se päättäjänä tähän liittyisi, niin se, että näillä monilla elämän kokemuksilla, niin mä uskon, että mä pystyn tarkastelemaan hirveän monesta kulmasta asioita, sen yrittäjän näkökulmasta, perheiden näkökulmasta, lasten ja nuorten ja myöskin niin kuin sitten vanhemmat taas, niin kuin, siinä on semmoinenkin, että vanhemmat kantaa sitten aikuisia lapsia sydämellään kuitenkin. Niin se ei nämä ole mikään irrallinen toisesta, että kaikilla päätöksillä on merkitystä ja elämää pitää tarkastella kokonaisuutena. Ja kun on näissä, on niin kuin riittävän monta kertaa kölialta veetty. Se on aina kun vetään kölialta ja saa vähän aikaa happea ja taas lähdetään takaisin, niin kyllä se niin kuin koulii ajattelemaan ja tekee semmoista nöyryyttä elämää kohtaan ja kiitollisuutta, että mä tämän oman aikani tässä teen työtä ja siksi mä katson, että on se sitten leipätyötä tai sitä käsillä tehtävää työtä tai sitä yrittäjän työtä, mutta mä uskon, että mulla olisi annettavaa yhteiskunnalle päättäjänä. Mä oon nyt 57-vuotias, sitä työuran loppupuoli, missä mä voisin tämän hankitun osaamisen antaa yhteiseen päätöksentekoon ja tämmöiseen niin kuin yhteiskuntaan rakentavia ajatusten tuomiseen ja sen edistämiseen.